Kirjasta Liikuttava rukous, Hanna Paavilainen ja Juha Luodeslampi. Älä pelkää. Tarvitset tähän paperin. Tyhjän tai käytetyn. Ihan minkä kokoisen haluat. Ripusta nyt paperi niin pieneksi palloksi kuin mahdollista. Pelot rutistavat ihmistä kasaan ja rajoittavat elämää. Pelot voivat opettaa välttämään korkeita paikkoja, vettä tai vaikkapa hämähäkkejä. Yleisimpiä pelkoja ovat kuitenkin epäonnistumisen pelko, hylätyksi tuleminen tai yksinäisyyden pelko. Nämä pelot estävät ihmistä olemasta oma itsensä. Pelot estävät toteuttamasta unelmia. Pelot toimivat niin, että ihminen menee lyttyyn. Vanhan testamentin profeetat sanovat, älä pelkää. Vanhan testamentin psalmeissa sanotaan, älä pelkää. Jeesus sanoo toistuvasti, älä pelkää. Ja enkelit sanovat usein, älä pelkää. Nyt avaa paperi, silittele se mahdollisimman suoraksi. Käytä siihen aikaa. Ei ole kiire. Silittele paperin suoraksi. Herra, varjele minua maailman peloista. Herra, auta, että oloni olisi tänään elämänmyönteinen. Herra, rohkaise minua olemaan oma itseni. Herra, suojele ihmisiä ympärilläni. Herra, anna meidän toteuttaa unelmia turvassa. Herra, opasta minua rohkaisemaan muita. Aamen. Silitä vielä vieruskaveria olkapäiltä tai itseä.